Check. Nyt kuuluu paremmin. No niin. Nyt kuuluu. All right, yes. Sitten lähdetään pyörittämään. Elikkäs ensimmäisessä hiidissä Oskar Malino, Joona Puustinen, Lorenzo Bernardis ja Aarni Törmä. Kyllä. Saisiko pojat tähän tuomariboksin eteen? Huissa! Toi on toi tyhmä anja. Okei. Kaikki rupee olen mestoilla. Ota se sinne jonnekin. Jes, voitte ottaa aloitusmestasi, niin lähdetään pyörittää ykköshiittiin. Kyllä. Se olisi avoimen sarjan finaalit lähdössä käyntiin. Mikä linssi toi on? 50? 50 radioaktiivinen. Ai niin, toi oli se. Jes, eli Oskar olis ekana. Jes. Onks Oskar missä? Siellä on valmiina. Jes, sä voit lähteä heti kun haluat. Kyllä, parkki vaan tyhjäksi. Jes, sieltä lähti. Avoimen sarjan finaali käyntiin. Kyllä, nätisti aloitetaan backiliparilla. Tuplasinkeri haetaan. Joo. Kyllä. Ai. Näytti, että menee päälle. Lähellä. Ei mitään, vielä olisi aikaa vikaa temppua. Okei, tuleeko taas käpistä jotain? Viimeksi lähti fingeri, katsotaan mitä nyt tulee. Okei, sieltä tulee. Kyllä, iso fingeri päälle. Nätti lopetus ekan runiin. Jees, ja sit saadaan kuopiolaista verta. Elikkä Joona olis seuraavaks. Kyllä. Siellä käsi pystyssä. Voit lähteä heti kun haluut. Jees, sieltä lähti. Kyllä, nätisti aloitetaan backkiliparilla. Oi, ja sieltä otettiin liiri haltuun. Oi, ilmalla tullaan. Lähellä. Vielä olisi aikaa vikaa temppu. Joku kiva lopetus. Paljon mennyt hyviä temppuja päälle tästä. Kyllä. Okei, mitä tulee Kuopion pojalta? Oi, vippi haetaan ulos ilmeisesti. Ei mitään, seuraavassa runissa menee. Joo, next runilla. Kyllä. Jes, sit ois Lorenzo vuoro. Siellä on käsi ylhäällä. Nähtäisiköhän me tänään 5.40 leiri päälle. Katotaan. Okei, ei mitään. Voit lähteä heti kun haluat. Jes, siellä droppas kaveri. Nätisti aloitetaan krabilla.
Tietysti isosti tullaan bar bar yli tosta isosta boksista. Yhtäkkiä! Hetkinen! Kyllä! Kyllä! 5.40 playerin päälle. Nyt on hyvä rally menossa. Niitä ei moni Suomessa tee. Oi, haettiin vielä vaihtovippi. Huhu! Kyllä, kyllä, kyllä. Vielä olisi aikaa vikaan temppuun. Hyvä rani on ollut alla. Katsotaan, mitä tulee vikaksi temppuun. Okei, siellä lähtee vikayritykseen. Oi, lähellä. Ei mitään. Kaks runnia, seuraavaksi menee sit päälle. Mut nähtiin se 540 flame. Kyllä. Siinä huudeltiin. Ei mitään, sit oli Saarnin vuoro. Siellä on käsi ylhäällä. Voi lähteä heti kun haluat. Kyllä, isosti aloitetaan. And the thought takes place uptown. I grew up on a sidewalk while on street talk. And they talk to whole New York. I go to kyllä, kyllä, kyllä. Lähellä. Nähtiin sit ekanen yli. Siis rupes olemaan aikaa vikaa temppuun vielä. Siellä otetaan vähän happea. Valmistaudutaan vikaa temppuun. Mikä lähtee? Tuleeko sama mitä eilen nähtiin? Oi. Toi me halutaan nähdä kakkosranissa päälle toi. Kyllä, kyllä. Sitten siirrytään hiitin alkuun, eli Oskar oli seuraavaksi vuorossa. Alright. Ja siellä lähtee. Kyllä, nätisti backlipari. Oi. Tuplafingeri lähellä. Crazy juice, ain't control of many. The higher tone of many. Hang out with people west, don't try to play me. I'm at war a lot, I don't want to die. I don't want to shout, I thought it's warm a lot. When I could be, the smoke will never clear. Areas in fear, this is a fear. Living life too close to the edge. Hoping that I know the lay. Kyllä, nätisti tippi ulos. Kyllä. Siellä olisi aikaa vikaa temppu, joku hyvä. Hyvä bankeri tähän. Okei, tuleeks fingeri päälle nyt? Pistetään vähän käsi yhteen, sieltä tulee isot käpit. Joo, kyllä, kyllä. Saadaan vikatemppu päälle. Nyt kuulostaa hyvältä. Siellä vielä vikat läksyt kaverille. Okei. Sieltä tulee. Oi, tupla haettiin. Ai. Sitä haettiin itse seille Petrikkisossakin. Lähellä. Kiitos, Oskar. Sitten olisi Joona vuoro.
suoraan Kuopiosta. Jees, voit lähteä heti kun haluat. Kyllä, ja backiliparilla aloitetaan niin kuin viimeksi. Nähtiisti tullaan 360 vippi yli. Ja sieltä fleiri taas lähtsälentää. Oi ja iso kräpi, joo. Nähtiisti tulee. Hyvin suunniteltu parkin käyttö hyödyntää. Käydään joka puolella parkkiin. Sit rupeis olemaan aikaan vikaa temppuun. Mihin tarvitsee tilaa? Siihen. Pyramidi. Okei. Okay. Tehkää siihen rainbow-ilmeisesti tilaa. Niinkö? Eli sen reilin päältä siitä, se rainbow-systeemi siitä. Kyllä, kyllä. Joo, ja hei, kättä yhteen. Joo, kyllä, sieltä tulee nyt jotain. Mitä tulee? Oi. Onko mies kunnossa? Mies on kunnossa. Siinä lähti iso dekade hakee. Se näytti jo siltä, että menis päälle. All right, siirrytään eteenpäin. Elikkä Lorenzo olisi seuraava suorassa. Siellä on Lorenzo valmiina. Äsken oli ihan älyttömän hyvä rani, katsotaan mitä nyt tulee. Voit lähteä heti kun haluat. Nätisti aloitetaan isolla grabillä. Kyllä. Ja on se tanssissa. Pystyy vetämään joka kerta päälle. Älytä, 540 leiri. Ja sieltä vaihto. Backboardi, backlipari. Kyllä. Sieltä fingerin kulmasta. Kyllä, nyt näyttää hyvältä. Sit rupes ole aikaa vikaa temppu. Nyt on mennyt kaikki päälle tässä runissa. Vielä hyvä lopetus siihen, niin hyvä kokonaispaketti kasassa. Okei, pistetään käsi yhteen. Oi. Siellä vielä backerillä sisään. Kyllä. Siinä oli hyvä rani. Okei, ja ekan hiitin tulee päättää Aarni. Siellä Aarni heilutteleekin käsiä. Voit lähteä heti kun haluat. Yes. Pidetään tää, sieltä tulee kannustus nyt, me saadaan temppu päälle.
annetaan se ylimääräinen energia siihen. Kyllä, hyvältä kuulostaa. Pidetään tää, sieltä tulee. Hyvä lopetus tälle radille. Ja tänne hiitille, nimittäin ensimmäinen hiitti oli siinä ja siirrytään kakkoshiittiin. Kyllä, hiitti numero 2. Siellä ajaa Onni Palmu, Werner Virtanen, ajaa Saku Lohko. Joo, vetäkää kosiittiin. Oliks niin, että Werneri ei pysty vetämään? Okei, joo, Werneri ei pysty vetämään. Oh, vetäkää 5. Okei, okay. Sittenhän sit silleen, että vedetäänkin tää kakkoshiitti silleen, että otetaan kaikki loput 5 siihen. Elikkä sitten kakkoshiittiin tulee Onni Palmu, Saku Lohko, Juhan Lindholm, Jaakkiva Juntunen ja Taavi Taipalkoski. Kyllä, koska jos vedät hiitit 2, niin tulisi liian lyhyt palautumisaika. Kyllä. Ja ihan hapoilla siinä kakkosradissa, niin ei välttämättä tulisi mitään. Se 5 on parempi kuin 2. Kyllä, eli vedetään 5 hengellä sitten tää kakkoshiitti. Kaikki loput finaalistit mestoille. Mä oikeesti sunne mun kättä, mä puristan tätä silleen vaan. Sitten sen jälkeen mä otan sen niin taas. Kolme löytyy jo. Tää yks sormi on vielä alempana, kun tää on taitsunut ylöspäin 3 kertaa. Vielä puuttuu 1. Ei puutu enää. No niin, siinä on koko viisikko. Loistavaa. Yes. Hei, kun onnees kaupoihin, ottakaa vaan aloitus mestasi, niin lähdetään pyörittää finaali loppuun. Kyllä, onni aloittaa. Nyt on isoja temppuja tiedossa aivan varmasti. Kyllä. Avoimen sarjan finaali, viimeinen hiitti. Jes, ei mitään onni, heti kun oot valmis, niin voit droppaa sisään. Joo. Nätisti aloitetaan. Sieltä tullaan barsilla. Oi, ja sieltä! Kyllä! Punttia vähän sieltä. Oi, ja kyllä! Pysy! Pysy laudan päällä, joo. Mä sain sydärin. Oi. Hyvän näköinen alku tälle ranille. Yes. Sieltä tuplahiiliä. Ja sieltä pärsilipari. Joo. Sitten olisi aikaa vielä yhteen viimeiseen. Hullu rani ollut. Tosi hyvä rani ollut tässä. Tässä on ollut menoa ja meininkiä. Kyllä, sieltä vähän virkistystä ja sieltä tulee viikotemppu. Käsi irti Onnille, nyt on ollut hyvä rani alla. Joo. Jees, ja sitten seuraavan oli Saku vuoro. Siellä on Sakulla käsi pystyssä. Jees, ja Saku, heti kun oot valmiina, niin voit lähteä. Kyllä, just näin. Otetaan yleisö haltuun heti alusta. Siellä droppaa sisään. Isosti aloitetaan. Kyllä. Oi. Mies on kunnossa, lähti saman tien. Make you twist to the mist of a pussy brain cell when it's popped on the slip. Yeah,
Oops, brother, where your eyes at? They on the floor, pick them up, while I'm poor, looking punk, now your brain punk. Listen to my name, talk. Bad man, ready to rock. I got a Glock, then pack. Your body is all over the block, trying to step to this. The exorcist, kick it. I get it. Kyllä, iso trukki sieltä. I'm just gonna blow your head off, just for asking. Who's the one rap? Who pops? Time for some action. Backboardi. Sitten olisi aikaa vikaa temppuun. Okei, sieltä on tullut sakku, jota iso. Pistetään käsi yhteen, vähän meteli. Joo, just näin. Hyvät kuulostaa. Joo, sieltä tulee. Nyt on alkanut tääkin rani erittäin hyvin. Kyllä. Yes. Vielä olisi aikaa vikaa temppu. Kova radialla. Mitäköhän keksitään vikaksi tempuksi? Otetaan vielä vähän happea siellä. Pistetään käsiin yhteen, vikatemppu tulossa. Joo, kyllä. Hyvä radio luolla tässäkin. Kyllä, hyvä kuulostaa. Pidetään tää, sieltä tulee. Vikatemppu. Yes. Kyllä. Hullu. Loistavaa. Siinä on kans mies tyytyväisenä. Oikea rani. Okei. Sieltä vielä läpsyt kavereilta. Muistakaa turvaa.
mitä keksii vielä vikaks? Mitä on takataskussa? Maiskuja. Joo joo, joku maisku banger tähän loppuun. Erittäin kova radialla. Joo joo, yleisö, messiin vaan, sieltä tulee jotain isoa. Käsi yhtä, messiin vaan, nyt on ranite ranite. Kyllä, kyllä. Siinä oli kova, kova rani kyllä. Kaikki päälle. Erittäin kovia raneja ollut tähän mennessä finaalissa. Tuomaristolle tulee kyllä haastetta katsoa, että kuka voittaa. Kyllä. Mut ei mitään, seuraavaksi olisi tulossa sitten Taavi. Taavi on valmiina. Taavikin veti kaksi ihan älytöntä rania eilen. Katsotaan mitä tulee nyt. Heti kun parkki on tyhjänä ja oot valmiina, niin voit ropata sitä. Sieltä lähtee. Kyllä, nätisti aloitetaan. 360 bar bar. Oi, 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 on se nätin näköistä. Ja siellä iso playerivippi. Kyllä, kaikki menee päälle. Kyllä. Kyllä, kyllä, kyllä. Vielä olisi aikaa vikaa temppuun. Mä nyt ehkä toistan tässä vähän itteeni, mut älyttömiä raneja. Kyllä niinku porukka on valmiina näihin finaaleihin. Kyllä, kyllä. Tästä vielä vikatemppu päälle, niin se on siinä. Joo joo, nyt kättä yhteen, kunnon yleisö, tosi paljon radioa. Kyllä, kyllä, just näin. Yes, ääntä vaan. Nyt kuulostaa hyvältä. Ole! Ai, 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 vähän jäi vajaa. Lähellä. Ei mitään, kakkosrannista olis päälle. Todellakin. Sitten siirrytään alkuun, eli Onni olis vuorossa. Ja Onnihan räjäytti pankki ekalla rannilla. Siinä oli ihan käsittämättömän kova. Kyllä, huikeeta settiä. Hymyssä sui siellä kaveri, kyllä. Hän nauttii. Ai että. Voit lähteä Onni heti kun haluat. Oi, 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 vaan napattiin siitä vielä. Ekan ranin, kyllä. On se nousi kontitatsissa, kyllä. Oi, ja sieltäkin. Jees, rukilla toiseen suuntaan. Kaveri on aivan liekeissä. Kyllä, nätisti tullaan, nätisti tullaan. Yes. Ja sieltä backinin pari. Kyllä. On sillä tatsissa homma. Vielä olisi vielä aikaa vikatemppuun. Tässäkin ihan älytön rani takana. Siis käsittämätöntä. I've been so many places, I've seen so many faces, but nothing compares to this. Pistetään Sonnille vielä kättä yhteen, vielä lopetus tähän joo, näin, joo, se on joo, siinä. Joo. Kyllä, kyllä. Just näin, kunnon kannustus vaan, sieltä tulee hyvä temppu loppuun. Kyllä, sieltä lähtee. Yes, yes, yes. Ai, jotain haettiin, mutta ei tiedä mitä. Meni hurrikaneksi. Ei mitään, ei mitään. Kiitos paljon, Onni. Kaksi ihan älytöntä. Ihan hullu.
Jes, jes, sit ois Saku vuoro. Saku on valmiina siellä. Kyllä, kyllä. Jes, otetaan yleisö haltuun. Heti kun haluat lähteä, niin voit, voit dropata sisään. Kyllä, isosti aloitetaan. Isolla triple vipillä. No ja siihen nyt menee se pari vaihto sieltä päälle juustolle. Kyllä. Isosti tullaan, isosti tullaan. Sitten olisi aikaa vikaa temppuun. Vähän ripsii, mutta ei tässä vielä mitään hätää. Toivottavasti ei, ei rupee satamaan. Mitä tää sadetanssi? Okei, käsi yhteen Sakulle. Sakulle tulee joku iso lopetus vielä tähän näin. Hyvä radio. Joo, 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 joo. Sieltä lähtee. Mitä tulee, mitä tulee? Jotain isoa tulossa. Oi, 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 siellä haettiin iso trökkiä. Katsotaan, meneekö, meinaanko mennä liukkaaks varkki. Pieni breikki, katsotaan. Kyllä. Jos siinä on huppari, voi ottaa. Otetaan semmonen pieni breikki, katsotaan, että tota, saataisko tästä vielä skabat aikaiseksi. Elikkä tota, ei tää nyt näytä, että tää hirveen pitkä satais, mutta... Pistetään vähäksi aikaa poikki ja katsotaan, että jos saatais parkki vielä kuivaksi. Suomen kesä osaa yllättää. Mistä tämä striimi pois?